No niin, kyllähän minä arvasin täällä. Kello ei ole vielä. Ei se ole 9:30. Täällä piti tehdä töitä, ajaa lehtiä. Ei nyt ole mikään kahvitunti. Taas täällä laiskutellaan. Voi Herran Jumala. Senkin ruojat. Menkää töihin ne siitä. Täällä kusetetaan meidän verovaroja. Ensin soitellaan tuubaa ja lehtipuhalinta niin, että minä ja kissa herää täällä, ja sitten kun me pääsemme hereille, niin ei ole ketään, häivytään kahvitunnille ennen aikoja. Tämä on rikos. Minä suhtan tänne poliisit. Minä menen kerron naapurin Hilmalle. Me tulemme katsomaan, että täällä tapahtuu kaikki ajallaan. Tämä ei vetele. Ennen rahoja tuhlataan täällä, istuskellaan kahvilla. Se ei käy päinsä. Työläiset ei juo kahvia. Työläiset tekee töitä.